No niin, voit heittää. Okei, se on Jartsa ja Masa taas kasinobonus.comista. Terve! Ja viimeksi ei kauhean hyvin mennyt, niin nyt mä Ei mennyt perkulle. Niin nyt me mentiin ja tehtiin vähän tutkimusta. Tutkittiin noita parhaimpia palautusprosentteja. Ilmeisesti tämä Bloodsuckers, mikä näkyy tossa, niin siinä on ilmeisesti yksi käytännössä parhaista. Joo, se oli joku, en muista, oliko se 98. Okei. Eli niin kovaa. Joo, kun jossain näissä on keskimäärin tai 96 ymmärtääkseni. Että jos Blackjackissa ja tommoissa päästään vähän korkeammalla, että noin hemmetin tylsiä. Ettekä te niitä jaksaisi katsoa ainakaan. Niin, ja sitten siinä on se, että jos on pelataan bonuksia, esimerkiksi täällä Riskillä on tää uusille pelaajille se bonus, että kun tallettaa 50, niin saa 150 pelirahaa, eli eka talletus 3-kertaistetaan. Niin jokaisella kasinalla se sääntö menee niin, että näissä blackjackeissa ja videopokereissa se kierrätysprosentti, eli kun sä lyöt sinne euron blackjackiin, niin se lasketaan vaikka 10% siitä eurosta, tai jopa 0%. Niin näissä sloteissa se on yleensä 100%, eli sikäli kannattaa kierrättää niitä bonuksia näissä sloteissa kyllä. Ja tämä Bloodsuckers on kyllä oli yksi niistä parhaista. Niin jollain kasinalla se vähän vaihtelee, että saattaa olla joku slotti 75%, sen takia just kun se on niin hyvin palauttava. Mutta nyt meillä ei ole mitään bonusta, laitettiin noista 50 puokkiin tähän peleille ja Bloodsuckersilla lähdetään. Joo, kaljaa juodaan taas. Jälleen kerran. Joo, meillä on nyt joku tämmöinen juttu tässä menossa, että viimeksi taisi olla joku luontoääni. Taisi olla joo, oliko? Masan puolelta. Niin nyt tulee meikäläiseltä, että arvatkaa mikä lintu pitää tällaista ääntä. Mikästä No te ette taida arvata. Eikä arvaa niinku Masakaan. No, se on tölkkä. Tölkkä? Okei, no tää oli kova. Tää ei ole kuullutkaan. Joo, siis tää on tämmönen telkän alalaji tietysti, että vanhana mettämiehenä tiedän. Mitäs me lähettäis? 2,5 mun mielestä. Sillä voidaan startata ainakin. Korotellaan sit, jos tarvetta tulee. Oi saakeli. Scatter ei tullut 3. Hei, pitäisikö me tähän nyt itse edes avata vähän hommaa? Lähdettiin keulimaan heti. Totta. Lähdettiin ihan keulimaan. Eli me ollaan pelattu molemmat tämä peli kyllä aikaisemminkin. Ja tässä nämä skatterit on semmoisia, että ihan mihin vaan linjalle tulee. Niin 2 saat tuplapanoksen, eli se on toinen femma. Ja 3 taas ihan mihin vaan tulee 10 freespiniä ja se on 3x voitoilla. Eli se on ihan saakerin kova. Sitä haetaan. Sitä haetaan todellakin. Katon paytable sieltä vielä. Joo, ja sit jos saa wildeja niin putkeen, niin sit voi lähteä ihan suoraan radalle tai H-Vantaalle. Se on ihan fine. Tai hotelli Vantaalle. jos tää vaan 4 esimerkiksi sitä tapaa. Niin. Ja bonusgame on niinku nimenomaan voittolinjoille. Sitä on vaikea selittää, se on sellaisia vampyyrejä arkussa, mitä sä lyöt, missä on voittoja. Jos lyöt tyhjää, niin se peli loppuu siihen. Se ei ole mikään maailman paras kyllä, mutta mitä enemmän sä teet putkeen näitä merkkejä voittolinjoille, sitä parempia voittoja sinne tulee. Sieltä voi olla tosi iso. Joo, mä itse voitin kerran joskus Fenan panoksella voitin 200 euroa. Niin yhden lyön, että 200 euroa napsasin tosta näin, se oli ihan jees. Ja peli ei loppunut siihen. Joo, ei loppunut. Ja tästä näkee tosiaan nämä symbolit. Eli täällä näillä alemmilla ei tee sitten niinku yhtään mitään käytännössä. Mutta näistä on hauska silleen, koska usein sateissa menee niin, että napsuu lähinnä näitä pieniä voittoja. Mutta Bloodsuckersissa tulee usein myös paljon näitä isoja. Eli tästä voi tehdä niin kuin normaali, lyöt tuohon 2,5 euroa panokseen, niin voi tulla vaikka noita 5 muutama eri kautta, ja sieltä isot voitot kylkeen, että on kyllä, se ei ehkä niin mielenkiintoinen slotti, mutta tässä on hyvin voittoja. Ja niitähän tässä haetaan. Näinhän me haetaan, jos lähtisi taas tänne radalle, niin... Niin, katsotaan. Jos olisi vähän paksumpaa lompakkoa tällä kertaa. Viimeksi tuli vähän kiire, kun oli taksi pihassa. Joo, siinä tuli vähän loppu pelit nopeasti kesken, kun taksi laittoi viestiä, että pojat hän lähtee kohta menemään ja lähtevät tulemaan. Niin. Tässä nyt huomattiin just, että 3 bonusta on, mutta kun ei ole voittolinjalla, niin nyt alussa saakka pitäisi olla. Jos tossa olisi ollut ja tossa olisi ollut, ja ai että olisi napsunut. Joo, tässä on myöskin toisin kuin esimerkiksi Starbursts, mitä pelattiin viimeksi, niin tästä voittaa pelkästään tuolta vasemmalta päin. Joo. Niin kuin useimmissa peleissä tietysti. Eli tavallaan nämä bonukset oli tästä tämmöisiä niin kutsuttuja blokkereita. Eli
alamiesten keskuudessa ihan vitun perseestä. Nyt on aika rumasti sanottu, mutta jatketaan vaan pelejä. Blokkerit on aina ikäviä, kyllä sitä välillä tulee kirjoittua. Taas tuli näitä niin kutsuttuja blokkereita. Nyt te rupeatte varmaan ymmärtämään, että Niin. mikä tässä on homman. Niin, että minkä takia näitä kirataan. Ja nämä wildit ei tosiaan ei korvaa bonusmerkkejä eikä skattereita, ne korvaa vaan nämä linjamerkit, eli nämä kaikki muut. Se on oikeastaan sama jokaisessa kasina pelissä. Aika lailla. No, Nyt kun tohon olisi antanut yhden vielä, niin ajettaa. 7,5 euroa kuitenkin, kyllä muutaman kerran nappasi. Joo, 3 voitat, ei paha. Mulla on sellainen fiilis, että antaa isosti nyt tänään. Kyllä me voidaan panosta nostaa. Mä annan tulla Femmalla muutamat kierrokset, niin katsotaan. Lähellä oli siellä. Joo, tuon Dracula olisi halunnut. Blokkeri sieltä tuli tietysti. Joo, tää on just tää Se on tuota pientä. Saakalin valkosipuli, mitä me ei haluta mennä missään nimessä. Kuten näette, niin Hemman panos 40 senttiä voittaa. Ei se kyllä niinku, ei se lämmitä meidän vanhoja sieluja. Niin mä ymmärrän myöskin, että minkä takia tuo valkosipuli on tässä niin harvoin. Eihän vaan pyöritkään siitä. Totta. En se just sano ennen tätä kierrosta, että panoksen nostaminen oli huono, mutta nyt se Siellä hän nappasi. otti 3,5-kertaisesti Mutta tosiaan tämä peli on semmoinen kyllä, että bonuspeli ja free spinit, sit napsuu. Joo, siellä se raha tehdään. Tää on nyt, tässä No nyt, niin, come on. nyt olisi paikkoja. Ei saakeli. Ja toi, kato, tää on, tässä pelissä tulee usein tää alku, Wild ja Skatteri, parempaa ei voi toivoa. Ja nyt vielä toka Skatteri oli todella hyvät spotit, voitettiin vaan 10. Kyllä tästä vähän toivo niin kuin isompaa. Tietysti. Vähän hiljemmalle noin peliä nyt tosta. Kuuluu meidän tosi hyvät jutut paremmin. No niin, yksi tämmöinen Skatteri tonne. Ei. Ei saakeli. Ei antanut spihistä tällä. Näin. Kyllä se näyttäisi vähän tarjoileva, että... Niin sanotusti lupailee vai? Niin. Vähän niin kuin vanha moottorivene. Puoli tuntia vetelee sitä ja se lupailee. Ja... Joo, 4 sipulilla saa kävi 3 euroa vaan. Niin, tää. Joo. Valkosipuli on ruuassa hyvää, mutta ei nähdä tässä pelissä mitään. Tässä pelissä on kyllä huonoissa. Mikäs tää on? Joku Marsijousi? Joo. Joo, tommonen oli Van Helsingin elokuvassa myös, muistaakseni. Kovia faktoja löytyy Artsalta tuolta heittää. Ei tuohon olisi kyllä yksi ylöspäin tulla, ne olisi antanut ihan hyvin. Mutta... Niinpä. Joo. Kyllä tässä täytyy varmaan panosta tiputtaa. Ja voisiko me vaihtaa tätä peliä? Sekin on tietty yksi. Otetaan yksi kierros tähän näin. Joo. Aloin miten käy. Miten äijän käy. Näin saa kovin hyvin käy. Saakel Sony. Mennään katselemaan tuota pelivalikoimaa sitten vähän. Mulla olisi yksi hyvä idea tähän näin. Tullut tämmönen uusi huukapeli. Ei, juman kautta. Soitetaanko tonnekin puhelimella? Oliko siinä semmonen? En mä muistaakaan siitä huukasta. Mä muistan Ai kyllä. se soitettiin vai? Joo, siis ensimmäisiä tämmöisiä kunnon Suomen puhelinpelejä. Ai saakeli. Tätä on pakko pelata. Se oli paha, kun... Miten se meni? Mä en muista. Kerropa vähän. Joo, siis siinä ajettiin semmoista junarataa ainakin jossain vaiheessa ja ikään kuin numeronäppäimillä puhelimessa niin kuin ohjattiin sitä. Tää pitää katsoa. Tää on sarjat kesken. Joo, ei mitään. Kaikki haluan tänne. Se ei ole kovin pitkä. Se ei ole niin kauan konsolissa. Siinä näkyy näitä infoja. Tää on mulle uusi peli, että luetaan nämä tästä. Okei. Kaikki voit tuplana. Eli taas tässä on just tämä, mistä puhuttiin äsken, eli nämä vaan ei yleensä korvaa näitä muita symboleita. Ilmaispyöräistoiminta, okei. Eli ihan tällainen perussetti. Aha, kyllä siinä TV-ohjelmassa oli paremmat suomenkielistä. Huuko tuli heti keulimaan sieltä. Kyllä. Ossa panosta. Linjat on 10, eli se on maksimi. Vasemmalla sieltä kolikon nyt on muuten... Tämähän on ihan... Käy kuumana tää huuko täällä. Kyllä. Otetaan vähän isompaa panosta. Joo, vasemmalla sitä. Onko sitä euro 50? Joo, tasan tästä. Niin. Joo. Kyllä
Jartto silloin nuorena poikana harmissaan, kun soitteli Hugoa, ja oli semmoinen, jos vanhemmat kuuntelijat muistaa, niin oli semmoinen pyöräytettävä numero NS-näppäimistö. Sillä ei oikein tässä pärjää. Sillä ei pärjäile vai? Mä en muista. Se oli 2. Voitolle päästiin siitä. Näitä yhden tarvitsi vielä. Joo. Ei! Eli tää oli vissiin Bon. Joo, Bonus-peli. Bonussa oli kyllä. Hitti lupaili vähän. Joo. Niin, ja se lupaili siinä Bloodsuckersissakin perkulaan. Totta. Ei se mitään antanut. ei Ei se saa. antanut. Nyt oli törkeät blokkerit tuolla noin. Niin kuin sun vaksiblokkeri. Jep, tämmöstä pikkusta syöntöä tää antaa, mutta kyllä tässä kohta loppuu pelattava niin sanotusti. No nyt, Olisiko antaisiko sieltä? Ui! Ei! Mitä? Yhdellä ohi! Mun on pakko ottaa huikka. Joo, jos sama täällä menee tunteisiin. Toi oli niinku... Nyt sit. Ja sieltä tullaan piruilemaan vielä. Mä kostan tän täällä äijällä vielä. Panostaa. Siis en edes kysy, mä vaan nostan. Pakkohan se on. Tuo 1,5 ei ollut voittava panos. Niin. Joo. Eli tää olisi ollut se joku ilmaiskierros. Joo, 3 niitä, niin olisi ollut Pakko meidän ilmaiskierrokset laskea siellä. tätä. Viimeistä viedään. Kyllä. Kuinka käy? Hugon sanoin, viimeistä viedään. Tää on kyllä härskipoika tää on. Kyllä. Nopeammin ja nopeammin pitäisi pelata. Joo. Noniin, anna sen nyt siellä vikalle. Jääkö meni taas meni ohi? Niin meni. Vikalla? Ei millään. Voitti jotain. 1-5. Omat takaisin. Okei. Mutta ei hittaa, se on niin komea, on vikaa. Kyllä. Tää oli vähän antikliimaattinen Joo. loppu kyllä. No, tässä kävi nyt näin, että sanotaan, että Hugo ei mene jatkoa. Bloodsuckers menee. Bloodsuckers menee jatkoon ihan tilastojen Niin, perusteella. Joo, siis Hugo nyt, hän ei pääse missään nimessä. Joo, tästä me ei tykätty kyllä, mutta Bloodsuckersista tykättiin. Nyt käydään huonosti siinä, mutta mä tän nyt tää pois. Näin käy joskus. Niin, aina me voittaa. Paitsi suomalainen voittaa aina, niinhän ne sanoo. Mut ei mitään. Homma jatkuu. Seuraava video. Palataan. Morjens. Moro!